Moi, täällä on Essi. Vuosi on tulossa päätökseen. Tässä on vielä muutama tunti vielä tätä vanhaa vuotta, eli vuotta 2019. Ja mä ajattelin, että mä voisin kertoa, että mitä tämä vuosi on tuonut mun elämään tai mitä kaikkea mä oon kokenut tai saanut kokea. Mä oon tosi kiitollinen tähän työpaikkaan, missä mä oon nyt saanut olla vuoden. Ja mä oon kiitollinen niille ihmisille, kenet mä oon tavannut tämän vuoden aikana. Ensimmäiseksi mulla löytyy siis tammikuussa julkaistu video, kun mä lähdin töilomalle. Ja mä olin silloin Espanjassa 2 viikkoa. Ja siinä videossa kerrotaan myös, että miten mä sinne lähdin ja mitä tapahtui ennen kuin mä lähdin. Kävin siis yhden päivän koulussa Kokkolassa vähän kertomassa ja miettimässä ajatuksia, että miten mun koulu jatkuu, vai keskeytänkö mä sen vai onko mä missä sen, niin kuin, että mikä koulumuoto mulle on sillä hetkellä. Ja silloin me päätettiin opettajien kanssa yhdessä, että olen etäopiskelija ja saan tulevana keväänä, eli siis kevät 2019, että saan silloin tehtäviä ja kursseja, mitä mun pitää suorittaa. Sitten mä olin Espanjassa, mä kuvasin sen rakaspäiväkirjasarjan muutaman osan. Mä en nyt ihan varma, että tuliks niitä kaikki, mutta ainakin ykkönen ja kakkonen on julki. Ja osa on vielä niinku tekemättä. Niitä pitäisi tehdä tässä ensi vuoden puolella viimeistään. Ja sittenhän mä maaliskuussa, muistaakseni vai huhtikuussa, mä olin siis töissä täällä Kirkkonummella. Ja sitten sain kursseja, mitä piti suorittaa, niin mä suoritin 3 viikossa 7 kurssia, jotka oli siis tämän nyt, eli viime syksyn kursseja, eli siis niin kuin 1,5 vuotta etuajassa olevia kursseja. Sitten tuli kesä, ja kesällä me nyt oltiin täällä ja uitiin ja käytiin eri paikoissa, ja mähän en ollut koskaan käynyt esimerkiksi Hoplopissa, niin me käytiin myös tämän perheen kanssa Hoplopissa, ja mä opin itsestäni tosi paljon asioita, ja mä opin myös omasta käyttäytymisestä ja opin mun virheistä, mitä mä tein, jos mä niitä satuin tekemään. Kaikin puolin 2019 vuosi oli aivan uskomattoman hieno, tapahtumarikas. Semmonen, mitä mä aina jään tänne sydämeen, tänne. Talletin ja talletan edelleen niitä muistoja, mitä mä oon saanut kokea. Niin olin Tupekonissa töissä vapaaehtoisena ja sieltä mä sain muutaman ihan paidankin. Ja sitten mä tapasin uusia henkilöitä totta kai ja sain tutustua niihin ja viettää heidän kanssaan aikaa. Ja sitten vietin myös vanhojen kavereiden kanssa aikaa. Sitten mä tänä vuonna kävin myös Lontoossa pyörähtämässä ja tapasin mun vanhan Lontoon host-perheen. Ja ne lapset, ne oli Suomessa käymässä, niin mä kävin moikkaan niitä. Sitten jossain vaiheessa, tai itse asiassa marraskuussa olisiko ollut, niin käytiin tämän perheen kanssa, eli äiti ja ne lapset, ketä mä hoidin, niin käytiin Kuusamossa ja oltiin siellä viikko. Se oli aika pitkä aika ja mä sielläkin opin tosi paljon. Mä sain siellä neuvoja esimerkiksi lasten pipoon, miten tehdään tämmönen vauvan pipo. Ja jos katsoo vaikka lähemmiksi, tarviiko sitä katsoa, niin kuinka siisti tää reuna on esimerkiksi, niin mä opin, että kuinka sen voi tehdä tommoseksi siistiksi. Ja tässä on siis valmis pipo. Täällä vähän heijastaa, niin ei näe. Ja samalla mä opin tosi paljon neulomisesta ja mulla on tällä hetkellä sukat, vauvan sukat tulossa. Sitä mä en tiedä, että kelle ne tulee. Itse en ole raskaana, mutta en tiedä, kelle ne tulee, mutta sen näkee sitten varmaan ensi vuonna. Tosi paljon sain kouluhommia tehtyä nyt syksyllä ja kävin myös koulussakin ja suoritin työharjoitteluita. Esimerkiksi tosi paljon kiitoksia Kirkkonummen nuorisotiloille. Kävin muutamassa, siis keväällä suoritin tämmöisen harjoittelun nuorisotiloilla, jossa mä sitten olin eri nuorisotiloilla
vain lauantaisin, koska mulla oli viikolla töitä. Suoritin näytön, tein niitä kursseja. Sitten syksyllä mä olin englanninkielisessä päiväkodissa työharjoittelussa koko syyskuun itse asiassa ja opin tosi paljon englantia. Ja nyt syksyllä on tehnyt sitten ensi kevään ja ensi syksyn tehtäviä. Että on tässä aika paljon tullut tehtyä ja nyt pitäisi kirjoittaa vielä oppari niin kuin puhtaaksi ja sitten lähettää se takaisin opettajalle. Ja ensi keväänä itse asiassa, kun mulla loppuu täällä työt, niin mä lähden takaisin kouluun. Eli 7. päivä 1. mulla alkaa taas koulu. Niin mä menin sinne takaisin sitten puoleksi vuodeksi. Eli ensi kevääksi, tai itse asiassa mä oon vaan muutaman kuukauden siellä, koska mulla alkaa taas työharjoittelu ja mä oon työharjoittelussa 3 kuukautta. Joten ei jää kuin muutama kuukausi siihen sitten pelkästään kouluun istumiseen. Ei se ole mikään sana, mutta ihan sama. Niin, ja sitten mä oon käynyt Porissa pyörähtää ja Lahdessa. Ja mä oon aika paljon reissannut nyt tämän viimeisen vuoden aikana. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä oon saanut toteuttaa mun unelmia. Esimerkiksi mä olin Espanjassa sen 2 viikkoa, niin kuin mä siinä videossa sanoin, että rikkaiden alueella, no se oli, Marbella on semmoinen rikkaiden alue ja se näytti siltä, siellä oli kaikenlaisia näitä hienoja autoja, mitä mä en muista nyt nimeltä, mutta koska siitä on jo yli vuosi, tai siis vuosi aikaa. Mutta kaikin puolin mä oon tosi kiitollinen kaikille, jotka on mahdollistanut, että mä oon saanut tehdä näitä asioita. Mä oon kiitollinen koulun henkilökunnalle ja opettajille, että ne on mahdollistanut mulle etäkoulun. Ja se, että mä oon saanut tehdä koulua ja töitä, että se onnistui, vaikka mä asun Suomessa, niin se onnistui silti. Ja mä oon saanut tehdä työharjoittelut pois alta, niin ei tarvi sit koko kevät olla työharjoittelusta tai pidentää koulua vielä enemmän. Ja sit mä oon tosi kiitollinen tälle perheelle. Kiitos teille. Te ehkä saatatte katsoa tämän, mutta jos katsotte, niin kiitos. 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 Olen tosi kiitollinen, koska mä oon oppinut sekä itsestäni että omasta käyttäytymisestä sekä lasten kanssa että muiden vieraiden ihmisten kanssa. Niin oon oppinut tosi paljon itsestäni. Ja ne kaikki virheet, mitä on tullut tämän vuoden aikana, niin mä otan niistä opikseni ja totta kai oon pahoillani niistä, että mä oon tehnyt tai toiminut niin, mutta oon silti kiitollinen siitä, että mä oon silti saanut jatkaa täällä perheessä, töissä, vaikka on tullut erilaisia juttuja. On hyvä vaihtaa vuosi, uudet kujeet ensi vuonna, toivottavasti valmistuminen ja en tiedä. Pitää katsoa sitten, mitä ensi vuosi tuo tullessaan, mutta ainakin todennäköisesti, noin 90% varmasti, mä tuun valmistuun ensi kesään mennessä. Siinä oli ehkä kaikki, ja kiitos totta kai teille seuraajille ja tilaajille ja kaikille, jotka jaksaa tai haluaa katsoa minua, ja kaikille totta kai ystäville ja kavereille ja kummeille ja muille, jotka on tärkeitä mulle. Tosi tärkeitä. Ja erityiskiitos kyllä menee tälle perheelle, että mä oon saanut viettää näin ihanan vuoden teidän kanssa. Mutta kiitos kun katsoit ja olit mukana vuodessa 2019 ja toivottavasti oot mukana myös vuonna 2020 eli ensi vuonna. Mä toivotan hyvät uudet vuodet teille ja me nähdään taas toivottavasti ensi vuonna. Moi moi!